Illanlähdössä me tehdään paljon hyvää. Tavoitteena on saada meille myös hynää. Siihen täällä tarvitaan terävää kynää tai tekoälyn hallintaa. Digilotsi täällä syö pähkinää, mutta ei ole riittävästi tähän energiaa. Niin meille olisi kiva saada meille lisää aikaa. Luotsia kun nykäisee, niin apua aina saa. Digilotsilla on päätavoite, meidän avulla kaikki pääsee korkealle. Apua annetaan jos joku sitä tarvitsee. Meidän kanssa pääset varmana uuteen nousuun. Tää vuosi alkaa olla tässä, ensi vuonna taas jatketaan. Tekoälyn kanssa tanssimista, ja toki muutenkin. Kohta meillä on joulu, ja sulkeutuu koulu. Silloin digiluotsikin relaa, eikä näitä juttuja kelaa. Ensi vuonna taas jatketaan näissä merkeissä. Silloin koitetaan saavuttaa saavutettavuus. Se onkin meille uusi tuttavuus. Ensi vuoteen siis. Digiluotsis. Digiluotsi täällä syö pähkinää, mutta ei ole riittävästi tähän energiaa. Niin meille olis kiva saada näille lisää aikaa. Luotsia kun nykäisee, niin apua aina saa. Digiluotsilla on päätavoite, meidän avulla kaikki pääsee korkealle. Apua annetaan jos joku sitä tarvitsee. Meidän kanssa pääset varmana uuteen nousuun. Digiluotsilla on päätavoite, meidän avulla kaikki pääsee korkealle. Apua annetaan, jos joku sitä tarvitsee. Meidän kanssa pääset varmana uuteen nousuun. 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 Tää vuosi alkaa olla tässä, ensi vuonna taas jatketaan. Tekoälyn kanssa tanssimista, ja toki muutenkin. Kohta meillä on joulu, ja sulkeutuu koulu. Silloin digiluotsitkin relaa, eikä näitä juttuja kelaa. Ensi vuonna taas jatketaan näissä merkeissä. Silloin koitetaan saavuttaa saavutettavuus. Se onkin meille uusi tuttavuus. Ensi vuoteen siis.